kun tulee nyt sitten vaarallinen pallo sieltä Paavolalta omaa maalia päin. Katsotaan vielä uudestaan. Lepola pelaa siihen Paavolalle ja Paavola jatkaa. Paavola. Ramaniga. Finnes jatkaa päällä maalin eteen. Siellä Antti Mäkijärvi, mutta ei pysty ohittamaan tilanteessa Sergei Lazarevia. Ja hyvin lukee tuon pallon Finnes ja pelaa maali edustalle ja siitä aivan tolppaan nuolen. Menee pallo ohi. Vielä kun näkisi tämän uudestaan. Ja tässähän se tulee. Nurmos lähetti tuon keskitykseen ja Finnes aivan siitä tolppaa nuolle. Kurina jatkaa ulkosyrjällä loistavaan pallon Heermanille ja Kauppila on myös menossa. Sieltä lähetetään kuitenkin pallo Paananselle. Paananen haastaa keskelle, vetää vasemmalla. Se veto peitetään. Ja sitten pallo jää vielä tilanteessa Julius Järviselle, joka laukoo. Mäkinen laidalla pallon kanssa haastaa. Ja saa keskityksen maali eteen Kauppila ja sitten se tulee vielä kohti Paanasta. Paananen ei pysty pitämään palloa kentän puolella. Ja sinne se tulee maalin edustalle ja sieltä se jatkaa maalin. Samuel Mahlamäki. Näin pääsee puolustaja laittamaan viimeisen. Viimeisestä tilanteesta ottelu ensimmäiselle puoliajalle. Kotijoukkueelle 1-0 johto maalin. On Malmström tarjoille maan KPV-kulma potkua. Siellä on jälleen Chanchopoulos odottelemassa ja Chanchopoulokselle tuo pallo pelataan. Mäkijärvi lähettää vauhtiin Mäkelän. Taakse ja hidastaa tuo hyökkäystä, ettei sitä Kotepe pääse pistohyökkäystä iskemään. Nyt kuitenkin laidalta Finnes. Pelaa keskelle ja hieno loistava paikka. Ja siitä aluksi tolppa ja siitä veskarin selän kautta laittaa Mäkelä. Kotepe 2-0 edelle. Maalintekijänä Joni Mäkelä. Kauden 4. maali hänelle. Piikki paikalle KPV:llä. Ja Kauppila on pudottanut alemmaksi. Ihalainen ei nyt onnistu käsittelemään tuota palloa ollenkaan. Ja KTP alkaa ratkomaan tätä iltaa. Nyt kostautuu sitten tuo Ihalaisen ohipotku pallosta. Ja KTP 3-0 johtoon. Riko Finnes lähettää tuo keskityksen tähänkin maaliin. Malmström keskeltä. Ja Malmström lähettää vielä yhden pallon sinne kohti Kauppilaan, mutta sitä ei kerkeä Malmström laittamaan liikkeelle ennen kuin Pilli soi viimeisen kerran Kotkassa tänään maanantaina. Tässä nähdään otteluun maalintekijät. KTP voittaa 3-0.